kiire nousemisessa ole mitään ongelmaa, kun äiti mainitsi, että otetaanko luukku. Missä olisi se? Nekkun haun. Tuossa on 7. Tuossa. Tuossa. Ryhmä oli taas oltava. Ei muut lastenohjelmat kelvan yleiskelpaa pikkukakkonenkin, mutta nyt ryhmähaus oli vaan oltava. Odota Lumi, älä kato, kun tää aloittaa, kato. Hei, joulupukin paja, ei voi mennä. Äitikään. Joulupukin juttuja. Otaks sä sen, mennään kattoo 7. päivä sieltä. Juu, mennään. Mennään hoppaa. Me mennään sun. Parpi on sun huoneessa. Katsotaan kotkua, katsotaan mitä sieltä tulee. Haukku sieltä tuli. Tykkäätkö siitä? Sellainen. Se on ainakin mieluinen. Mistä me juostiin pois tähän alkuperäiseen junaan, niin lähtikin liikkeelle, kun ei ollut mukaan tietoa, että milloin se lähtee. Sitten se lähtikin, kun oli vaihtu tähän. No onneksi tämä lähti nyt siinä 11.25, niin kuin pitikin myös. Meidän, jolla tuli käytyä nyt on äidin vuodo. Ja ihan se kakiva fiilis siitä jäi, et en tiedä, että olkoon höpö, mutta kyllä se tiesi yllättävän paljon asioita, mitä se ei ole voinut kuulla ja saanut tietää mistään muualta kuin mun kertomana. Ja kun mä siihen kertoo sille mitään, niin se tiesi jopa vihun äidistäkin. No niin, ja vähän klökillä median jälkeen. Klökiplöröllä. Thank you.